Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa seuraamaan Ropekon Bofferiturnauksen finaali vuodelta 2012 selostettuna versiona. Selostaja äärinä meillä tänään Sampo Rautasydän Immonen sekä Mikael Kitola. Toivottavasti nautitte. Eli ensimmäinen matsi tosiaan tulee olemaan Ollin ja Ville Kinnusen välillä, eli Olli Lönnberg vastaan Ville Kinnunen. Ja mitä tästä matsista voidaan etukäteen sanoa, niin Villellä on huomattavan vahva puolustus. Eli Ville tykkää tehdä torjuntoja yllättävänkin lähelle kehoa ja siitä tehdä vastatekniikoita. Ja Ville on myös vahva lyöjä ja sillä on hyvä miekkatekniikka, eli voidaan olettaa, että miekalla pelaamista tulee aika paljon. Lönnberg sen sijaan on hyvin ulottuva kaveri ja tykkää tehdä sitoutuneita iskuja, joka tuo entisestään lisää kantamaa, mutta toisaalta alistaa sen tietyllä tapaa uhkan alle, jos vastustaja pystyy hyödyntämään näitä pitkiä iskuja. Ja alkupuolella matsia niin tullaan näkemään Villeltä ehkä hieman passiivisempaa liikkumista, ja tähän voi olla osasyynä se, että Villellä on nyt jonkin verran taukoa alla, eli siidaukset oli useampi tunti sitten, ja ryhmäturnauksessa Villen ryhmä tipahti melko alkupuolella turnausta, joten tässä on aika paljon taukoaikaa Villellä alla, joka saattaa vaikuttaa vähän passivoivasti Villen liikkumiseen. Ja kokonaisuudessaan matsi on semisti passiivisen puoleinen ja tämä johtuu tässä tapauksessa varmasti osaltaan kummastakin matsaajasta, mutta se, että ottelupari on passiivinen, ei toki tarkoita sitä, että kumpikin olisi yksittäisinä ottelijoina aina passiivisia, vaan se tosi usein menee niin kuin otteluparit muodostuu vähän niin kuin dynaamisesti keskenään, eli siinä vähän niin kuin mukaudutaan vastustajaan. Ja sitä kautta voi olla, että aktiivisestakin tulee passiivinen jossain tietyn tyyppisessä matsissa. Mutta lähdetään nyt katsomaan matsia ja miten se käytännössä eteni. Eli tässä on tuomaroimassa J.P. Venttola ja Antti Hydén ja päätuomarina on vaari Juhani Salonen. Ja kuten nähdään, niin ottelu lähtee varovasti liikkeelle. Ja Olli selvästi aktiivisempana osapuolena heti lähtee hakemaan tuommoisia pieniä härkkimislyöntejä tonne. Yrittää selvästi provota Villeltä pitkiä iskuja, mutta Villellä on hyvää miekkatekniikka ja vahva käsi, niin iskut yleensä pysähtyy Villeltä aika sopivaan kohtaan, eikä kovin usein tule niitä liian ylilyöntejä, paitsi nyt tässä oli hyvä esimerkki. Kyllä, tästä ulottuvuudesta, että miten Olli pystyy vaihtamaan niin kuin käden tuohon kroppaosumaan. Kyllä. Niin, niin kuin näkee, niin hyvin yläsektorista molemmilta tulee nuo lyönnit, eli päätyy joko usein käsi-kroppavaihtoon tai käsi käteen tai kroppa kroppaan. Niin kuin tässäkin esimerkissä tuplaan päädyttiin. Taas siinä molemmat varovasti tunnustelee sitä etäisyyttä ja sieltä Ville saa hyvin tämän matsin aikana ongittua Ollilta noita käsi- tai sormiosumia sitten pois. Kyllä. Ja Villekin rupeaa vähitellen tässä heräilemään. Pikkasen alkaa olla liikettä enemmän kuin ihan alussa, mutta vielä on selkeästi tämmöinen vähän passiivisen puoleinen liikkumishomma. Ja taas niin kuin näkyy, niin taas sormet vaihtuu sormiin. Ja siinä sitten taas Olli nyt pystyy hyvin ottamaan irti tuosta Ville isku alta ja pääsi sitten taas pitkällä ulottuvuudella rokottamaan sieltä taas Ville kroppaa asti, kun toi Villen isku overshoottasi. Mutta lähellä oli, ettei Ville saanut käsiä taas ongittua Ollilta, joka olisi ollut käytännössä sitten Villen matsi. Ja taas yläsektorista kummallekin osuma, käytännössä tupla, joka tulkittiin epäselväksi tilanteeksi. Ja vaari sitten päättää, että se on tupla. Niin tosiaan huomioitaan toi, miten Ville pitää loppupeleissä aika lähellä kroppaa välillä tuota miekkaa. Ja Ollilla taas tuo miekka on niinku aika siellä edessä, että se saa sillä sitä tilaa pois tietyllä tapaa, että pelaa itselleen pelivaraa sinne. Taas niin kuin näkyy yläsektorissa molemmat härkkii.
Ja se on aina, kun alkaa uusi erä tässä matsissa, niin aina tulee käytännössä aluksi tommonen tosi seesteinen alku. Että siinä katellaan selkeästi paikkaa aika pitkään. Että siellä Olli koittikin jo selkeästi tommosilla vähän niin kuin varman päälle pistoilla koittaa hakea sitä sormiosumaa, mutta sieltähän se sitten sai Ville vielä taas pelattua se osuma. Kyllä. Ja loppua kohti Ville tosiaan lähti vähän enemmän kiertämään kenttää ja ehkä enemmän pakittamalla vielä suhteessa Olliin. Ja sitä kautta niin Olli aktiivisempana niin ehkä antoi paikkoja oversuuttauksen kautta niille countereille ja toisaalta Ville käsihakutekniikka toimi aika hyvin. Seuraavana otteluparina onkin sitten Jarno Vähäniitty ja Mikael Kosmos. Ja mitä näistä voi etukäteen sanoa, niin Jarno tykkää todella paljon tästä kendotyylistä, eli kahdella kädellä pitää miekan kiinni aggressiivisesti päälle rynnäköivällä tyylillä ja paljon iskuja lyhyessä ajassa. Mikael on sen sijaan sitten selkeästi etäisyystaistelija ja tosiaan pyrkii pitämään hyvän etäisyyden kaveriin ja oletettavaa on, että Mikael pyrkisi siihen, että se odottaa etäisyydellä Jarnon tulemisen ja pyrkii nopealla ulottuvalla iskulla saamaan osuma ennen kuin Jarno pääsee päälle. Ja se mikä on huomattavaa tässä kendotyylissä, niin se aiheuttaa todella paljon epäselviä tilanteita ja sitä kautta tuomaripeliä ja tietyllä tapaa joidenkin mielestä tyydyttämättömiä matseja, mutta se on oma tyylinsä ja se toimii erityisen hyvin joita ottelijoita vastaan. Esimerkiksi allekirjoittanut niin on todella heikoilla kendotyyliä vastaan. En ole vielä keksinyt sitä kraalin marjaa sitä vastaan. Hyvä matsi joka tapauksessa tässä on tulossa, että molemmathan on ollut finaalissa aikaisemminkin. Jees. Aloitellaan matsi. Siinä kunhan saadaan matsi käyntiin, niin näkee taas, että Jarno hakeutuu tohon kahden käden tyyliin. Eli sillä on se miekka siinä aika edessä aggressiivisesti kohti vastustajaa. Ja sieltä pystyykin tekemään noita ulottuvia yhden käden härkkimispistoja, kun Mikael selvästi sitten yrittää pysyä etäisyydellä ja saikin juuri tuolla etäisyyden kanssa osuman Jarnoa ennen kuin Jarno pääsee sitten etäisyydelle, kun tuo kahden käden tyyli vie vähän sitä kantamaa pois. Se taidettiin tuomita kuitenkin tuplaosumaksi loppujen lopuksi. Ja nyt tulee tilanne, jossa Jarno antaa Mikaelille, ei ilmeisesti antanutkaan pistettä. Ja tosiaan niin omasta mielestäni tämä Jarnon yhden käden pistot, mitä tässä nyt nähtiin alussa, niin no nyt ei nähty, nyt nähtiin perinteinen kahden käden syöksy, mutta alussa nähtiin se yhden käden pisto, niin se ei ole ihan niin perinteistä Jarnoa, että Jarno on tainnut lisätä sen repertuaariin, ei nyt välttämättä viime vuoden aikana, mutta lähivuosina, että ihan alkuaikoina mä en muistaisi, että Jarno olisi kovinkaan usein päästänyt kahdella kädellä tai pois miekasta otetta muuta kuin kahdella kädellä. Ja ainoastaan siinä tapauksessa tietty, että toinen käsi on mennyt. Ja Jarno tuntui silloin oleva, taas nähtiin yhden käden pisto. Ja tuntuu, että myös tuo liike on selkeästi aktiivisempaa, mitä on niin kuin aiemmilta vuosilta itse myöskin muistaa. Myös tuo miakka liikkuu tuossa hyvin siinä edessä ja härkkii ja vähän rikkoo sitä rytmiä ja peittää sitä, että koska se lähtee se isku sieltä tulemaan. Kyllä. Ja Jarnon jalkatyöskentely on miellyttävää, katsottavaa. Pienellä tämmöisellä jalkaliikkeellä hakee hyvin etäisyyttä ja saattaa päästä yllättämään sen etäisyydenkin turvin välillä. Ja vastaavasti mikä tässä Mikaelilla tuntuu paljon kostautuvan, niin liikkeet lähtee kohtuu isoilla kaarilla. Ennen kuin ne lähtee tosiaan liikkeelle, niin siinä Jarno pääsee tässä matsin aikana useammankin otteeseen niin tulemaan siihen etäisyydelle ja tekemään sen terävän piston sieltä ennen kuin Mikaelin isku on kunnolla lähtenyt edes liikkeelle. Ja tässä nähtiin, että taas tuli epäselvä tilanne, jota selvitellään tuomarien kanssa. Tämä on tyypillistä tähän kendotyyliin. Ja tosiaan niin
jos Jarnolla on lyhyt askelus, niin kuin taas tästäkin nähdään, niin Mikaelilla sen sijaan on huomattavasti pidempi askelus. Että se pientä keinumista tapahtuu paikallaan jatkuvasti, mutta aina kun askel tulee, niin se on melko pitkä loppujen lopuksi. Nyt se tässä kohti ehkä vähän lyhyempää, mutta enemmän se on etujalalla, se yrittää hämätä omaa lähtöönsä, jotta se saisi Jarnon mahdollisesti indusoimaan sitten hyökkäyksen. Ja tuossa Jarno sai äsken sitten hyvin napattua kopin siitä Mikaelin lyönnistä ja menetti itse vain käden ja pääsi sieltä sitten tekemään vielä jatkolyöntejä. Ja tosiaan niin nämä pitkät kaaret, niin mitä Mikael tässäkin kohtaa esittää, niin ne ei tunnu kovin suunnitelmallisilta. Eli jos päätyy tekemään pitkän kaaren lyönnin, sinne tulee toki voimaa enemmän taustalle, niin silloin se pitää olla selkeästi kohdistettu sille, että sulla on mahdollisuus esimerkiksi lyödä vastustajan miekka sivuun. Tai sulla on muuten selkeä jatkosuunnitelma, niin että sä ketjutat esimerkiksi 2 pitkää lyöntiä nopeeseen putkeen. Tässä nähdään mielenkiintoinen tilanne. Jarnolta tuo toinen käsi tippui pois, eli se kendo-tyyli menee sitten siinä saman tien, kun se toinen käsi lähtee pois, mutta Jarno tuossa osoittaa, että yhden käden tekniikka ei myöskään sitten aiheuta ongelmia, että hallitsee hyvin kyllä senkin osa-alueen. Eli niin kuin näkyy, niin askeltyö pysyy hyvänä tommosena, se hakee sillä sitä rytmiä ja saa taas rokotettua Mikaelia tuosta pitkästä liikekaaresta ja pääsee sieltä sitten näpäyttämään itse paljon lyhyemmällä liikkeellä se osuman sinne perille ennen kuin Mikaelin isku on kunnolla lähtenyt. Ja vie tällä osumalla sitten myös matsin. Eli jos jotakuinkin tämä matsi ratkesi, jos jotain pitää hakea yksittäistä asiaa, niin siihen, että Mikaelin iskukaaret oli liian pitkiä, Jarnolla taas huomattavasti optimaalisempia keskimäärin, ja tätä kautta Jarno pääsi hyödyntämään nopeita iskuja ja virheitä, mitä tulee niiden overshootien myötä pitkissä iskuissa. Sitten onkin seuraava tiedossa. Matsi tosiaan onkin jo sitten ruttolaisten välinen kaksintaistelu, Kunnela ja Paananen. Ja mitä tästä voisi huomata etukäteen, niin Kunnelalla on, jos yhdellä sanalla kuvataan, niin innokas tyyli. Eli tosi semmoinen energinen ja liikkuva, vähän ehkä semmoinen nuoruuden intoa puhkuva, vähän semmoinen ei ehkä niin teknisen oloinen matsityyli, kun sen sijaan Pauskilla on selkeästi tekninen osaaminen ihan eri tasolla, erinomainen tekniikka, miekahallinta todella hyvällä tasolla, osaa etäisyyden hallinnan hyvin, ja mitä muuta Pauskilla erikoista, niin on se 2 käden ja 1 käden tyylin välillä seilaaminen todella sujuvalla tavalla. Se tekee Pauskia vastaan matsaamisesta todella hankalaa. Mitä lähdetään katsomaan matseja taas? Ja kumpikin on enemmän tai vähemmän showmiehiä. Pauski nyt selkeästi on enemmän kuitenkin ottelun tasalla kuin Kunnela, joka ottaa ilo irti tästä hommasta. Kunnella myöskin molemmat koittaa aggressiivisesti tuolla vähän kropalla ja liikkeellä vähän hakea ja kokeilla sitä etäisyyttä. Ja aika railakastakin iskujen vaihtoa sitten tulee aika nopeasti. Ja sieltä sitten pääseekin Paananen rokottamaan tuohon Kunnelaan suoraan kroppaan. Komealla ketjutetulla sarjalla. Juurikin huomioitava tuossa, että Kunnella pitää asettaa aika tuossa lähellä kroppaa, mutta todella ylhäällä. Niin se Paananen pääsee useammankin kerran tämän ottelun aikana sitten tuohon rintakehään sen takia rokottamaan. Ja tuossa juuri näkyy sitten tuo 2 käden tyyli hienous, että sai napattua hyvällä torjunnalla sen Kunnelan lyönnin kiinni ja pääsi siitä rokottamaan välittömästi salamannopealla jatkolyönnillä ja 2-0. Ja sinne tippukin heti perään 3. osuma, niin kuin oli puhetta tuosta, että miakka on ylhäällä, niin rintakehä jää avoimeksi. Jolloin sitten Paananen pystyy räjähtävällä liikkeellä saamaan sinne osuman perille. Ja jos katsoo sen viimeisen lyönnin uudestaan, niin pystyy huomaamaan, miten hyvin Pauski piilottaa omaa etäisyyttään jalkatyön kautta hieman takakenolle tai takana painopisteasennossa ja olkapäätä taakse. Saa todella nätisti piilotettua sen etäisyyden, mille pystyy menemään.
Ja se onnistuu täydellisesti tuossa viimeisessä ja Pauski sai siitä todella hyvän flown päälle. Ja Pauski muutenkin tuntui olevan ihan zoneessa näissä omissa matseissaan. Eli Pauski oli todella vaarallinen tänä päivänä. Ja mitä muuta voisi jälkikäteen huomata, niin Pauskilla on huomattavan matala otteluasento. Se mahdollistaa nopeat edestakas liikkumiset, mutta toisaalta se väsyttää todella pahasti. Ja kuten ennen sitä 2-0 osuman jälkeen saattoi huomata, niin Pauski siinä vähän haukkoi jo happea, että rupesi jo väsyttämään. Ja onneksi matsi ei nyt hirveästi venynyt Pauskin kannalta, koska voi olla, että jos matsi olisi vielä vähän venynyt, niin Kunnela mahdollisesti parempi kuntoisena olisi pystynyt saamaan vähän etkeä takaisin Pauskin suunnalta. Mutta ottelu päättyi selkeäseen 3-0 voittoon, jonka Pauski kyllä ansaitsikin. Seuraava ottelupari onkin sitten Anselmi ja Ivar. Ja mitäs näistä voi etukäteen sanoa, niin Ivarilla on ehkä tämmöinen vähän pistomiekkailuhenkinen tyyli. Ehkä ei niin paljon pistoja, mutta selkeästi kuitenkin painottuu etäisyyden hallintaa, eikä tehdä hirveästi turhia liikkeitä. Eli Ivarin tyylille sopivasti optimoitua tavaraa. Ja Ivar tykkää pitää pakan aika hyvin kasassa. Eli välillä rikkoutuu pakka pitkissä lyönneissä, mutta muuten pose pysyy aika hyvin kyllä kasassa. Anselmi sen sijaan niin on vähän vaihtelevampi ottelija. Ja tosiaan Anselmi on muistaakseni ensimmäistä kertaa finaalissa. Ja se saattaa aiheuttaa Anselmille vähän lisäjännitystä tilanteeseen, koska omasta mielestäni ainakin Anselmi matsasi aiemmin paremmin, mitä se tässä nyt ainoassa finaaliesityksessään näyttää. Anselmi vaihtelee miekkaotetta ja stansea aika paljon. Välillä se on kahden käden otteella, välillä yhden käden otteella, välillä miekka alhaalla, välillä ylhäällä, välillä miekan kärki kohti vihollista. Ja ei siinä. Aloitetaan katsoa matsia. Tuossa heti näkyy tuo Ivarille tyypillinen, että miekka on tuossa aika matalalla ehkä lantion korkeudella ja osoittaa taas suoraan eteenpäin. Mutta kuitenkin kahva aika lähellä kroppaa, että sieltä sitten etäisyyttä löytyy ja saakin sitten heti pitkällä lyönnillä haettua tuolta Anselmilta sormet pois. Mutta se mikä tässä on huomattavaa Ivari lyönneistä on se, että se helposti lähtee hakemaan kaarta turhan takaa. Poffereilla kun ei tarvii osua kovasti, riittää että osut, niin ei tarvii oikeasti hakea voimaa niin paljon lyönteihin. Ja voi olla, että Ivar voisi saada paremmin ja nopeampia lyöntejä, jos hakisi vähän pienempää kaarta siihen miekkaan. Eli vähän nyrkkeilyllisemmin niin löisi suoria, ei niinkään semmoisia kiertäviä lyöntejä. Tässä tulee nyt jonkin verran tuplia alkuun, kumpikin vähän tommosella pistohenkisellä tyylillä menee. Sieltä Ivar saakin sitten lopulta sen toisenkin käden ongittua pois. Ja tuossa nähdään pikaisesti, niin Anselmi tykkää tommosista vähän eeppisistä animehenkisistä poseista välillä, mikä on tietty komeen näköistä, mutta onko se tehokasta tai ja hyödyllistä. Sitten siirryttiin taas kahden käden tyyliin. Kyllä, Anselmi seilasi nyt tähän kahden käden tyyliin. Tämä voi olla, jos kummankin tyyli hallitsee hyvin, niin hyvää toimintaa. Sillä pystyy sekoittamaan vastustajan pakkaa. Ja nyt Anselmi pitää aika hyvin tämän kahden käden pakkansa kasassa. Tekee aika paljon näitä hyppyväistöjä taaksepäin ja samalla lyö. Ja nyt kun se teki jo 4. kertaa peräkkäin samaa, niin siinä rupeaa vastustajakin olemaan jo mukana siinä ja sieltä hommassa. Ivar saikin sitten haettua jo matalan piston sitten puolustuksen alta läpi, kun tuo kahden käden miekka taas se syö vähän sitä kantamaa. Ivar pystyi siinä vähän lähemmäs turvallisesti tulemaan ja saamaan sieltä sitten tuo ulottuvan piston läpi. Ja matsista saattaa huomata, että Ivar on selkeästi aloitteellisempi osapuoli, vaikka ei olekaan räikeän aloitteellinen. Koko aika painostaa omalla jalkatyöllä Anselmia ja yleensä ottaen Ivarin lyönnit indisoi sitten loppujen lopuksi myös sitten Anselmin lyönnit. Että Anselmi on tehnyt paljon vähemmän tässä matsissa aloitteita.
Tosiaan, niin jos tässä Anselmilla olisi pitänyt Kraalin maljaa etsiä, niin se saattaisi olla Iivarin pitkät lyönnit nimenomaan. Eli Iivari kuitenkin otti aloitteita, niin jos sen pystyy ärsyttämään pitkään lyöntiin, niin siinä pystyy mahdollisesti hyväksi käyttämään sen pitkän lyönnin aiheuttamaan overshootin, kun miekka on väärässä paikassa. No. Seuraava matsi onkin sitten Kitola vastaan Ville Kinnunen. Ja tässä totta kai viime vuoden kakkonen oli ehkä monen mielestä ennakko-suosikki, mutta Kitola itsekin sanoi jo etukäteen, että Ville on todella tuntematon matsaaja ja sitä kautta vaarallinen hänen omasta mielestään. Itse mitä mä voin Kitolan matsityylistä sanoa, niin todella liikkuva ja aktiivinen, vaikka ilmeisesti ei itse haluaisi mies olla tätä, että mieluummin tykkäisi olla counter-tyylinen, mutta Ville ei ole matsaajana erityisen aloitteita hakeva, niin sitä kautta Kitola päätyy tässä matsissa varmastikin siihen aloitteellisempaan asemaan. Ja matsi lähtikin hyvin Kitolalla liikkeelle, mutta kuinka sitten kävikään. Ei muuta kuin aloitetaan matsin katsominen. Kitola siellä showmiehenä herättelee yleisöä, niin kuin asiaan kuuluu, ja paita pois ja shit got serious -bändaatta päähän. Veljellisesti turpaan ottamaan. Ja matsi lähtee liikkeelle ja Kitola edelleen herättelee yleisöä. Viime vuonna Kitola sai yleisöstä todella paljon voimaa ja osan sitä yllätysmomentista, mikä viimeksi tuli, että viime vuonna kovinkaan moni ei odottanut, että Kitola olisi nähty finaalissa asti kultaottelussa. Siellähän se oli mies. Ja tästä nähdään, että Villekin osiltaan varmaan muokkaa omaa liikkumistaan vastustajan mukaan. Liikkuu huomattavasti enemmän kuin esimerkiksi Lönnberg Ollia vastaan. Ja voi olla, että osa syy on just se, että Kitola pitää hyvää liikettä yllä. Ja tässä härkitään, haetaan hyvää paikkaa. Kitola selvästi yrittää härnätä juuri tätä pitkää iskua Villeltä. Ja tässä pääsi erinomaisesti Kitola siihen isku alle. Ja muistan kipeästi vielä viime vuodelta kävi ihan samanlainen isku. Tein tommosen sitoutuneen sivuttaisen iskun ja samalla tavalla väisti alle Kitola ja samaan aikaan löi rintaa. Siinä ei voi muuta kuin ihmetellä hetken aikaa ja sen jälkeen korjata omaa tyyliään. Ja Ville tekeekin tämän korjauksen hyvin eikä enää päästä Kitolaa tekemään samaa juttua. Kitola edelleen yrittää samaa härkkimistä ja tästä nähtiin hyvin. Ville ei enää lyö sivuttain, Ville lyö suoraan ylhäältä alas ja tällöin Kitola ei pääse sen miekan alta pois ja tuplatilanne. Ja Kitola itsekin huomasi tämän eikä enää niin aktiivisesti hakenut loppumatsissa näitä törkeitä väistölyöntejä, jotka on niin puhtaan kauniita kuin voi olla, vaan piti lähteä keksiä jotain muuta. Ja käsiosumat tuntui aluksi toimiva. Tässä on jo toinen käsi pois alta, kummaltakin itse asiassa. Muutama tupla tulee väliin. Kunnes sitten, jos oikein muistan, niin Kitola saa sen käsiosuman sieltä haettua loppujen lopuksi. Kylläpä näitä monta tuplaa tulikin tässä välissä, en muistanutkaan, että niitä oli niin paljon. Ja tässä tuli tosiaan se isku, mistä tuli jonkin verran epäselvyyttä ja bulimiikkia. Ottelijat itse oli kyllä ihan ajan tasalla, mutta tuomarit oli ilmeisesti vähän uinuksissa. Matsi oli jatkunut tuplan jälkeen jo. Pari askelta oli otettu ja kumpikin oli valmiina ottelemaan. Ja Kitola sai näykättyä sieltä sormet ja tuomarit rupesi arpomaan, että mikä on tilanne. Ja Ville herrasmiesmäisesti sanoi totta kai, että matsi oli alkanut, ei siinä mitään.
Ja osuma tästä tuomittiin Kitolalle niin kuin pitikin. Ja tilanne 2-0. Ja tilanteen pitäisi olla erinomainen Kitolan kannalta. Ville pitää kuitenkin hermonsa hyvin kasassa. Pitää omasta tyylistään kiinni. Ottaa opikseen niistä, mitä nyt on tapahtunut. Ei enää päästä samalla lailla lyöntien alle Kitolaa. Ja ilmeisesti tässä Kitola menee vähän liian lähelle härkkimään etäisyydelle. Ja Villellä on pitkä ulottuvuus. Ja se pystyy vielä tuolta vähän ottamaan olkapäästä piilotettua etäisyyttä, jonka nytkin näitte tuossa sivuaskeleen kerran. Niin kahdesti peräkkäin tullut samanlainen olkapääisku jo läpi. Ja tässä vaiheessa Kitolan pitäisi ottaa time outtia, jos mahdollista. 2 kertaa sama juttu tullut. Nyt pitäisi miettiä joku uusi juttu, mitä lähtee tekemään. Koska tässä on nyt ottelu katkolla. Mutta toistaiseksi näyttäisi jatkuvan samalla lailla. Kitola yrittää indusoida Villeltä pitkää iskua. Ville pitää posea aika hyvin. Ja tässä tulee sitten tylyvaihto. En tiedä menikö Villeltä edes kättä vai oliko se väistiosuma. Mutta lähti liian alhaalta Kitola hakemaan lyöntiä. Ville sai sen kiinni väistemellä ja rankas siitä olkapäähän. Eli 3 olkapääosumaa putkeen. Ei oikeastaan tuplia tullut välissä yhtäkään. Siinä oli kylmää kyytiä. Mutta seuraava ottelu on Jarno vastaan Niko Wallenius. Eli tästä Jarno onkin jo nähty aiemmin, mutta tämä on Niko ensimmäinen matsi. Nikohan sijoittui siidissä 4. ja sen takia pääsi sen hyppäämään ekan kierroksen kokonaan yli. Eli nyt kun Jarno pääsi jatkoon ekalta kierrokselta, niin Nikon ensimmäinen vastustaja on Jarno. Ja mitä Niko Walleniuksesta voidaan todeta, niin todella ulottuva, pitkä kaveri, suhteellisen passiivinen tyyli, ei heiluttele miekkaa todellakaan liiaksi. Ja se, mikä on todella merkille pantavaa, on miekan paikka. Eli kunhan matsi alkaa, niin kattokaa miekan paikka. Se on todella kaukana kehosta, melkein maksimikantamalla koko ajan. Ja tämä vie vastustajalta todella paljon tilaa, eli vastustaja joutuu ensin taistelemaan miekan pois tieltä ennen kuin pääsee käsiksi Nikoon. Mutta tässä taas on Nikon kannalta se, että Niko paljastaa oma etäisyytensä, mille pystyy käytännössä lyömään, mutta Niko korjaa tätä todella sitoutuneilla iskuilla, jotka on toisaalta heikkous ja toisaalta vahvuus. Ja Niko ei hirveästi liiku, melko rauhallista liikettä. Niko puhuu jotain, että se on loukkasi jalkansa finaaliaikana. En tiedä, oliko se jo tähän matsiin mennessä mennyt jo aiemmin siidauksessa tai jotain, mutta matsityyli on todella rauhallinen jalkatyön suhteen. Jarno sen sijaan niin edelleen oletettavasti pelaa nopeata jalkapeliä ja hakee rynnäköitä 2 käden tyylillä. Mutta jatketaanpas ottelun katsomista. Ja siinä tosiaan heti näkyykin juuri tuo, että Walleniuksella miekka on todella edessä ja vähän sinne pyörittelee. Niin Jarno joutuu lähtemään kaikkiin iskuihinsa tuolta selkeästi kauempaa kuin aikaisemmin. Ja tässä taas nähdään 2 käden mieka tyyli tuomaripeliä. Ja tuplaksi tuomitaan. Ja tässä korostuu todella hyvin se, miten 2 käden miekan ja 1 käden miekan tyylillä pystyy pelaamaan etäisyyden kanssa. Tuossa tuli hyvä osuma, Wallenius vaihtoi keho-osuman käteensä. Niin tosiaan niin Wallenius 1 käden tyylillä niin maksimikantamaa pitää kuin mahdollista, ja Jarno 2 käden tyylillä pitää miekkaa vielä lähellä kehonsa, todella lyhyt etäisyys. Eli tässä on hauska tämmöinen ääripäiden kohtaaminen. Ja melko epäselvä tilanne, joka tuomitaan tuplaksi.
Ja tosiaan siinä taas näkyy, että miten Wallenius pystyy sillä pitkällä kantamallaan pelaamaan. Voi käytännössä asettaa sen miekan tuohon Jarnon pään päälle ja Jarno ei yllä kahden käden tyylillä lyömään muuta kuin tuonne käsivarteen. Kyllä. Jarno lähtee nyt testailemaan vähän erilaista. Testasi siinä yhden käden pistoa ja sitten perinteisemmin otti nopeasti sen jälkeen kahden käden rynnäkö, mutta Niko sai viillettyä matkalla Jarno vatsa auki. Ja ottelu päättyy Nikolle 3-1, jos oikein muistan. Ja niin tosiaan tuossa huomattiin, niin tuntuu, että kaikissa selkeä tekijä oli tuo Nikon selkeästi vahvempi etäisyys. Eli Jarno joutui ikään kuin aloittamaan jo sitä hyökkäystä ja avaamaan pakkaa ennen kuin hän oli millään lailla lyöntietäisyydellä, kun Niko sitten taas pystyi siihen katsomaan ja käytännössä vaan asettamaan sen miekan sitten johonkin ennen kuin Jarno on käytännössä potentiaalisella iskuetäisyydellä. Näinpä. Seuraava matsi onkin sitten Sampo vastaan Pauski, eli allekirjoittanut pääsee ensimmäiseen matsiinsa. Siidauksessa sijoituin kolmanneksi Kitolan ja Saarisen jälkeen, joten tämä on mullekin tämän Cup-finaalin ensimmäinen matsi. Ja tosiaan Kunnelaa vastaan Paananen voitti ja tuli mua vastaan. Tässä oli huolestuttavaa tosiaan se, että Pauskilla oli tosi hyvä flow päällä, sai Kunnelaa vastaan komeen voiton 3-0 ja todella puhtailla suorituksilla. Ja tämä antaa Pauskille todella hyvän lähtökohdan tähän matsiin. Ja mitä itsestä pitäisi näin etukäteen sanoa tähän matsiin, niin yleensä pidän liikkuvuutta ja tempoa päällä ottelussa. On tosi usein aktiivinen osapuoli ja ulottuvuus on kova. Sampon tunnettu hirviömäinen etäisyys, jonka se vielä piilottaa hyvin sinne tavallaan kallistamalla kroppaa ja pitämällä myöskin miekkakättä yleensä melko lähellä kroppaa. Ja sitten sieltä tuleekin vaan semmoinen hirveän pitkä lyönti ikään kuin puskista, jolla yleensä pääsee sitten yllättämään vastustajaa ja vaihtamaan sitten esimerkiksi omaa käden sitten vastustajan kroppausumaan. Kyllä, mutta lähdetään katsomaan, miten kurjasti tässä kävi. Eli ei siinä. Pauskin kanssa on matsailtu paljon, ei ole ensimmäistä kertaa kattia kyydissä. Mä lähden perinteisesti liikkuvalla tyylillä liikenteeseen. Pauski pitää aiemmasta matsista tutun todella matala asennon. Tässä hai pitkää pistoa, mutta menetän käteni ilman, että saan mitään vaihtokaupassa. Eli turha vaihtokauppa kaikin puolin. Ja tässä mä katoin, että Pauskilla olisi ollut epätasapainoinen asento, pääsisi pitkällä ketjulla kiinni, mutta ei päässyt. Pauski piti pakaa hyvin kasassa ja torjuhomma ja käsimatkalla ja good game. 1-0 Pauskille. Selkeä tuplatilanne. Pauski lähti aktiivisesti tulemaan päälle. Tämä ei ole Pauskilta niin perinteistä. Pauski on yleensä tykkää olla ehkä vähän passiivisempi. Tässä finaalissa Pauski kuitenkin oli selkeä aktiivisessa roolissa usein. Niin voi olla, että Pauski tuohon aktiivisuuteen juurikin ajaa tuo Sampon pitkä ulottuvuus, jolla hän yleensä tykkää rummuttaa sieltä kantamalta, jolloin se voi olla passiivisen matsajan kannalta huono homma, että on vaan siinä lyötävänä ilman, että pääsee itse tekemään mitään, niin voi olla, että Paananen sillä hakee sitten ratkaisua, että hakee itse aktiivisesti siihen päälle. Ja tässä oli tosiaan herkullinen paikka. Siinä sai pitkällä ylälyönnillä jalan pois Pauskilta ja pian sen jälkeen vielä kädenkin. Eli siinä oli illallinen täysin katettuna käytännössä. Ja tässä vaiheessa mä lähdin hakemaan väsytystä. Eli tylysti, koska toinen joutuu yhdellä jalalla hyppimään, niin härkkii on etäisyydellä niin, että se voi ottaa rauhassa ja väsyttää tällä kaveria. Ja se rupesi onnistumaan, Pauski rupesi hermostumaan jo ja pyysi aloitetta minulta. Ja en tiedä vaikuttiko tauntti, mutta lähi huolimattomasti tulemaan kohti. Pauski samaan aikaan otti aggressiivisen rooli ja tuli päin. Ja ei kai siinä. Minultakin käsi pois, toinen ei ole mennyt pohjalta. Niin siinä se oli 2-0 Pauskille. Tuossa taas klassinen juurikin tuon kädenvaihto kroppaan tuolta pitkältä kantamalta. Kyllä, ja sillä Pauski sanoi sitten tuomareille, että se oli pää ja multa käsi ja tuomarit teki sen mukaan tuomionsa. Ja 2-1 sen jälkeen. Tässä taas sama homma, eli pääsee tosiaan nyt tällä kertaa
Sampo väistämään itsensä sitoutuneella väistellä etäisyydeltä pois, mutta samaan aikaan pystyi ottamaan lyönnin sitten, joka sitten konnektas pauskiin. Ja tässä pääsi etäisyydelle vähitellen sitten viimeisessä osumassa. Ja siinä käytännössä sitten sai naamaan just hipasuosuma. Ei se ollut mitenkään superkonnektaava osuma, mutta ei sen tarvinnut ollakaan. Se oli lähellä ja se riitti. Ja 3-2 tiukka matsi. Pauskilla oli todella hyvä flow päällä ja siinä vaiheessa kun peli oli 2-0, niin kyllä siinä jo itsekin rupesi mietityttää, että mitäs tässä on tapahtumassa. Koska perinteisesti kuitenkin on pystynyt etäisyydellä pauskia pelaamaan aika hyvin. Nyt se ei ollut läheskään niin helppoa ja selvää. Muutama virhe itseltä ja toisaalta todella hyviä onnistumisia pauskilta ja tilanne oli tosiaan 2-0 ja oli lähellä, ettei päätynyt pauskin voittoon. Todella hyvä matsi pauskia vastaan, tykkäsi ottaa sen. Seuraavana sitten on tiedossa Ivar ja Joonas Saarinen. Ja Joonas tosiaan sijoittui omassa tässä siidauksessaan kakkoseksi vai ensimmäiseksi. Kakkonen siidaus. Joo, kakkonen siidauksessa. Eli hänkin on päässyt ekan kierroksen hyppäämään yli ja ensimmäinen vastustaja Ivar. Ja Saarinen lähtökohtaisesti vetänyt todella kovan turnauksen. Käytännössä koko aika ollut omien lohkojensa kärjessä tai vähintäänkin jaetulla kärkisijalla suurin piirtein. Ja Joonas tosiaan ensimmäistä kertaa pitkään aikaan turnauksessa mukana, joskus vuosia sitten kuulemma käynyt, mutta sen jälkeen ei ole tullut käytyä. Ja pitkien suostuttelujen jälkeen saatiin Joonaskin osallistumaan, koska todella kova mättäjä kyseessä. Ja tässä nyt nähdään, mitä tapahtui sitten. Itse sanoisin, että Saarinen oli tähän matsiin jonkinlainen ennakkosuosikki, mutta Ivar on taktinen matsaaja ja Ivar oli miettinyt asioita ja ihan oikeitakin asioita, mutta ei pystynyt hyödyntämään sitä niin täysiä kuin olisi pitänyt pystyä. Ja Saarisesta voidaan mainita vielä sen verran, että hänellä on tosiaan melkein 10 vuoden kilpamiekkailutausta pohjalla, säilästä ja jonkin verran ilmeisesti myös kalpaa, joten eteenpäin taaksepäin taistelut todella hyvin hallinnassa, etäisyyden hallinta erinomaista, pystyy piilottamaan omaa ulottuvuuttaan hyvin käsityöskentelyyn ja omaan jalka-asentoonsa ja hyvin rikkoo vastustajien tempoa. Eli pystyy hakemaan todella hyvin ne paikat, missä vastustaja on sitoutunut ottamaan jonkun askeleen. Ja Saarinen pystyy hyödyntämään tämän tilanteen niin, että vastustaja ei pääse pois siltä etäisyydeltä. Ja usein pystyy tämän takia vaihtamaan sitten käden keho-osumaan esimerkiksi. Ja välillä ihan puhtaasti vaan osuu ja toinen ei edes tiedä mitä tapahtuu. Mutta aloitetaan matsin kattelu. Ja tosiaan Ivarilta taas tämä tuttu asento, että käsi tuossa edessä ja lähtee nyt aika aktiivisesti sitten härkkimään, että avaa tuota pakkansa tuossa alussa jonkin verran ja pyrkii varmastikin tuolla sivuttaisliikkeellä sitten rikkomaan tätä Saarisen vahvaa eteen taakse linjaa. Ja kuten huomataan, verrattuna Anselmin otteluun Ivar on ihan eri planeetalta tässä, eli selvästi muuttanut ja miettinyt taktiikkaa vastustajansa mukaan. Anselmi on vastaan paljon passiivisempi tyyli, vaikka sinänsä olikin se aktiivisempi osapuoli. Tässä on suorastaan kärjekkään aktiivinen. Ja tuossa huomioitavassa Ivar saa ajettua Saarisen ehkä vähän tuota rajaa vasten ja sitten Saarinen yritti kropallaan sitä etäisyyttä taaksepäin hämätä, mutta Ivar pääsi sinne sitten jatkamaan sen lyönnin kroppaan asti. Ja tässä hyvin näkyy juurikin tuo Saarisen vahva eteenpäin taakse linja ja miten hän tuota miekkaa pitää tuossa melko lähellä kroppaa, mutta kuitenkin selkeästi edessä. Ja tuolla pienellä käden liikkeellä ja jalan rytmityksellä sitten pyrkii hämäämään tätä iskun lähtöhetkeä ja myöskin sitten hämäämään tuota oikeaa etäisyyttä. Ja siinä meinasi aluksi tulla virheellinen tuomio tuomareita tuplaksi, vaikka aika selvästi oli käsi- ja jalkaosuma kyseessä ja se loppujen lopuksi tuomitaankin ihan oikein. Ja 3-1 tosiaan päättyy matsi Saariselle. Ivar oli hyvin miettinyt asiaa ja
oli sinänsä oikeita asioita, mitä Iivar teki, mutta ei ihan riittänyt. Saarinen piti oman pakkansa hyvin kasassa ja ei tavallaan aukaissut sitä omaa hommansa tuohon sivuttaiskierrolle, vaan piti edelleen sen vahvan eteen taaksepäin linjassa ja sitten nopeilla pistoilla ja hyvällä rytmityksellä sitten haki sieltä ne avoimet paikat ja pääsi sitten rokottamaan. Ja tosiaan se viimeinen 3-1 osuma, niin siinä näkyy aika hyvin, kuinka Iivar ottaa yhtäkkiä 2 käden otteen, vetää miekan aivan päänsä yläpuolelle, lähtee syöksymään. Toivoo, että Joonas ei kerkeä reagoida tilanteeseen, tai jos pystyy reagoimaan mieka eteen, niin Iivar saisi lyötyä sen sivuun. Mutta tässä tulee se eteen taakse peli vahvuus, mikä Joonaksella on, ja Joonas pystyy hyödyntämään tilanteen melko lailla täydellisesti, saa sieltä tappavan piston ja menettää itse raajan. Eli Joonaksen kannalta todella hyvä tilanne. Seuraava matsi onkin sitten Kinnusen Villen ja Niko Walleniuksen välinen. Kumpikin on nähty jo aiemmin turnauksessa. Suht passiivisia kavereita. Ja katsotaan, miten matsi lähtee etenemään. Niko jatkaa tosiaan tällä äsken nähdyllä tyylillä, eli miekka todella kaukana kehosta. Aivan ääriasennossa kohti vihollista. Vie tilaa viholliselta, mutta paljastaa omaa etäisyytensä. Ja Niko tosiaan kävelee ja liikkuu suhteellisen hitaasti. En tiedä, oliko tässä jotain vammaa alla vai onko tämä Nikon Kyllä normaali. varmasti tuo tavallaan polven rikkoutuminen siinä juurikin tuohon jalkatyöhön Nikon osalta vaikuttaa ja siitä sitten Ville mahdollisesti jotain edkeä koittaa sitten myöskin hakea tuosta liikkeestä. Ja sieltä saa Ville hyvin osuman läpi. Ja tästä huomataan, että suhteessa Kitola vastaan olleeseen matsiin Ville liikkuu taas paljon hitaammin. Eli selkeästi muuttaa omaa tyyliä vastustajan mukaan. Eli se mitä aiemmin puhuttiin tästä matsaajien välisestä aktiivisuus-passiivisuusasiasta, niin tässä nähdään, että Ville pystyy olemaan aktiivinen sekä passiivinen riippuen vastustajasta. Kyllä, ja siellä juuri tuossa aikaisemmin Wallenius teki tuon pitkällä etäisyydellään tuon kurottavan piston ja saa sen sitten sieltä survottua läpi. Ja tosiaan mitä huomattavaa tuosta Nikon matsityylistä on, niin Niko painottaa pistoja todella paljon. Normaaleja lyöntejä tulee aivan minimaalisia määriä. Eli jos Niko vastaan lähtee miettimään tyyliä, niin kannattaa miettiä vahvoja torjuntoja, koska pistot jos pystyy viemään sivuun, niin siitä on helppo tehdä jatkotekniikoita. Ja vastaavasti, koska miekka on kaukana kehosta, niin sen hallittavuus on parempi. Eli jos saat miekan lyötyä sivuun, niin siitä on hyvä paikka jatkotekniikalle, koska se heittää helposti liian kauas sivuun, kun se on niin kaukana alkuasennossa. No, tässä juurikin Ville pääsee useampaan otteeseen, niin kuin tuossa äskenkin, niin sitten pakittamaan sen piston alta pois ja sitten lyömään joko suoraan miekkaan tai suoraan käsille ja sillä pelaamaan noita pisteitä itselleen. Ja tässä taas nähtiin Villeltä vahva torjuntatyö. Ville on siinä kova viemään iskuja sivuun. Ja hieno pisto Nikolta läpi. Pystyy taas tuolla etäisyydellään sitten kurottamaan nyt sinne Villeen asti, että Ville ei pääse aivan pakittamaan sitä etäisyydeltä pois ja hieno puhdas osuma sinne sitten kroppaan Nikolle. Mutta tässä oli se, että Niko oli todella huonossa tasapainossa pistoa tehdessään. Jos Ville olisi saanut sen torjuntaa, niin jatkotilanne olisi todennäköisesti kääntynyt Villen kannalle. Mutta Niko onneksi niin pisto meni läpi. Ja Niko on ottanut selvästi vähän tämmöisen painostavamman asenteen tähän matsiin ja pakottaa Ville liikkumaan taaksepäin. Ja tässä lopussa tulee epäselvä tilanne, joka tuomitaan
ensin Villen osumaksi, vaikka melkein koko yleisö, tai ainakin osa yleisöstä ja Ville itsekin ilmeisesti oli sitä mieltä, että se oli tupla. Ja homma korjataankin ja Ville haluaa, että se oli tupla ja matsi otetaan loppuun asti. Todella herrasmiesmäistä käytöstä Villeltä. Ja onneksi karman tai jonkun voimasta, niin se ei kostaudu pahasti. Ihan kun Niko olisi saanut tästä uudesta mahdollisuudesta lisää energiaa, koska liikkuminen on huomattavasti nopeampaa kuin aiemmin. Ja hyvin ahisti Ville kun Niko Villeä tonne nurkkaa kohti. Ja jolloin Ville ei pääse sieltä etäisyydeltä enää niin helposti pois ja sieltä on sitten mahdollisuus hakea juurikin näitä pitkiä pisto-osumia ja sinnehän se sitten tosiaan meni. Tilanne taitaa tässä vaiheessa olla tasan 2-2. Kyllä. Ja tässä varmaan Villeekin rupeaa jännittää, että mitähän tässä nyt vielä käy. Ja sieltä tulee tupla. Jälleen koittaa Niko hakea tuolla terävällä pistolla, mutta tällä kertaa tuo Ville saa myöskin käännettyä sen sitten tuplaksi. Omasta mielestä Villen torjunnat on niin vahvoja, että olisi kannattanut lähteä tai enemmänkin hakea torjuntoja näitä Nikon pitkiä pistoja vastaan. Ja tässä tulee sitten tilanne, jossa Nikolta menee käsi ja Villeltä menee jalka. Ja tässä vaiheessa tilannehan vaikuttaa Vallennykselle ja oikein erinomaiselta hän pystyy vielä hyödyntämään tuolta pitkää etäisyyttään, mutta Ville ei pääse enää ollenkaan niin hyvin etäisyydeltä pois. Mutta sitten Ville pääseekin yllättämään tuolla aggressiivisella eteenpäin loikalla ja pääsee tekemään sieltä hyvin piilotettua omaa lyöntietäisyyttään jälleen kerran ja yllättämään sitten Nikon tuolla kantamalla ja saa siellä ensin iskun läpi. Kyllä. Ja Ville tosiaan pomppaa todella ketteräoloisesti kokoisekseen kaveriksi. Eli ei ihmekään, että vastustaja jäi sille etäisyydelle niin herkästi. Ei varmasti olettanut, että Ville yhdellä jalalla pomppasee tuommoisen 1,5 metrin loika yhtäkkiä. Ja seuraava matsi onkin sitten allekirjoittanut vastaan Joonas Saarinen. Ja mitä tästä matsista etukäteen voi sanoa, niin etukäteen oli miettinyt vähän samaa taktiikkaa kuin Ivar, eli rikotaan tämä eteen taaksepäin työskentely sivuliikkeellä, eli aggressiivisesti pyöritään Joonaksen ympärillä niin, että hän ei pääse tekemään sitä perustempotyöskentelyä eteen taaksepäin. Ja siidausvaiheessa pääsin kokeilemaan tätä ekan kerran ja siinä sainkin 2-1 voiton Joonaksesta alle, mikä oli sinänsä positiivista, mutta se ei selvästikään kuitenkaan tuonut tarpeeksi itseluottamusta siihen hommaan, koska tiesin jo tämän matsin alkaessa, että nyt on todella paha vastustaja ja alkuerässä semifinaalissa Joonas oli todellakin pysäyttämätön omassa lohkossaan ja siellä näytti niin vakuuttavia otteita, että se on totta, mitä Joonas siinä omassa analyysissään sanoi, että jonkin verran henkisellä puolella mä olin jo pelannut itteeni ulos, eli tarvii sitä puolta vielä treenailla itsekin. Mutta ei muuta kuin katsotaan, mitä matsissa käy. Eihän siinä hyvin tule käymään. Tässä tosiaan niin käsittämätön määrä miekkoja rikki tai huonossa kunnossa. Yksi setti vaihdettiin, toisia tuotiin tilalle ja sitten Joonas totesikin, että sen uuskin miekka on poikki. Ja ei siinä vielä miekkaa vaihtoa. Toivottavasti ensi vuonna saadaan uudet miekat, koska siellä alkaa olla melkoinen kasa raatoja. Ja nyt löytyy lopultakin matsikelpoiset miekat, jolla Joonas pääsee lyömään meitsiä dunkkuun. Ja siinä tosiaan Sampo lähtee heti hakemaan juuri tuota kiertoliikettä ja rikkomaan tätä
tätä Saarisen vahvaa eteen taakse linjaa. Saarinen pitää poseensa paljon paremmin kuin Siidissä, missä se liike sai paljon pahemmin rikkoutumaan Joonaksen asennon. Tuossa erinomaisesti Saarinen lukee tuo Sampon rytmiä ja pääsee siellä rokottamaan puhtaalla rintapistolla. Kyllä, hyvin samanlainen mikä Pauski teki Kunnelaa vastaan viimeisenä osumana. Eli mä odottelin miekka ylhäällä, että kohta aletaan tappelemaan, mutta sieltä tuli isku rintaa, ei mitään kysymystä tilanteesta. Siellä Sampo tekee aika yllättävän paljonkin näitä sitoutuneen olosia hyökkäyksiä ja tuossakin pääsee sitten taas Saarinen erinomaisesti hyödyntää tuon Sampon rytmin ja pääsee sitten yllättämään, kun Sampolla on miekka härkkimen seurauksesta vähän huonossa asennossa ja pystyy sieltä sitten survaisemaan miekan helposti puolustuksen läpi niin, että menettää itse vain jalaan. Tai korkeintaan jalan ja käden, en muista tarkalleen, mutta joka tapauksessa saa piston siitä niin kuin kuuluukin. Ja matsi jatkuu. 2-0, surullinen tilanne. Ja tässä vaiheessa tuntuu jo melkein, että niin kuin Saarinenkin siellä kommentoi, että Sampon naamasta jo näki, että nyt kasetti lähtee leviämään ja itseluottamus vähän hakusessa. Tämä ei selkeästi Sampokaan enää niin aktiivisesti hae ja sieltähän sitten Saarinen lähtee vielä rokottamaan noilla pistoillaan. Saa vielä käännettyä tuplaksen niin, että matsi jatkuu vielä hetken aikaa. Ja tosiaan tämä viimeinen osuma on, niin kuin Saarinen sanoi, hyvä hyödyntäminen toisen virheestä. Siinä meinasin saada torjunnan kiinni, mutta samalla menetän sormet, yritän vaihtaa kättä ja tapahtuu klassiset räjähtämiset ja miekka lentää aivan väärään paikkaan ja Saarinen hyödyntää tilanteen niin kuin kuuluukin. Ei tuossa mitään armoa kuulu antaa. Ja viime vuoden kultamies tippuu siis jatkosta lukemiin 3-0. Kyllä, tylysti. Tähän palataan vielä. Sen jälkeen alkaakin matsi, joka onkin pronssimatsi, eli allekirjoittanut käy nopeasti höräsemässä sieltä vettä ja vastaan astuu Villeä vastaan hävinnyt Niko. Ja oletettavasti minä tulen olemaan ennakkoasetelmallisesti se aktiivisempi osapuoli, koska kuten Niko on osoittanut, niin tyyli on melko passiivinen. Ja harmi, kun en niin paljon ollut turnauksen aikana kerennyt Niko analysoimaan, koska näin jälkikäteen ajateltuna olisi ollut paljon piirteitä Nikon tyylissä, mitä olisi voinut ehkä paremmin hyödyntää, mitä mä nyt pystyin hyödyntämään niitä. Ja tosiaan niin matsi lähtee käyntiin. Nikokin saanut ilmeisesti vähän lisää energiaa. Liikkui sen verran vikkelämmin taas, mutta ensimmäinen osuma tulee, sain sopivaan kohtaan lyönnin miekkaan. Siinä samassa Nikolta tippuu miekka ja minä menetän käden ja siinä on sitten helppo tilanne vaihtaa kättä ja jatkaa. Mutta tässä tulee komea pisto Nikolta läpi kainaloon suoraan. Itellä todella huonossa paikassa. Ja tässä tulee sitten klassinen vaihto käsi-keho-osuma. 2-1 minulle matsi tällä hetkellä, muistaakseni. Ja tässä tuli tilanne, jossa kuolleella kädellä oletin lyöneeni. Jälkikäteen katsottuna en ole varma, olisiko ollut, mutta hyvä vaan, että tähän päädyttiin. Eli jatkettiin tilannetta ilman, että otettiin osumaa kellekään siitä. Tai multa käsipoistokin. Ja sen jälkeen Niko tasoittaakin 2-2. Ja vaihto oli käsipäähän, joka on huono vaihto meikäläisen kannalta. Tässä on äsken kun kaksi pitkää todella ulottuvaa matsaajaa keskenään, niin tulee välillä mielenkiintoisia tilanteita, kun osumia vaihdetaan kilometriin päästä ja kumpikin voi olla vähän tottunut siihen, että pystyy itse pelaamaan vähän rauhallisemmin sen ulottuvuudensa kanssa ja nyt kun puntit onkin sitten tasan, niin se voi vähän sekoittaa itse kunkin pakkaa. Ja siinä sai miekan hallinnalla, Nikolta oli tulossa sieltä pisto, niin miekan hallinnalla sai vietyä sen huonoon paikkaan ja siitä jatkettua sitten palautuksella Niko osuman.
ja sillä pääsi 3-2 johtoon. Ja tässä rupeaa näkymään, että meikäläinenkin selvästi väsymässä, koska tulee overshootteja huomattavan paljon liikaa, ja tässä Niko pääsee erinomaisesti hyödyntämään overshootin. Henkilökohtaisesti oma miekka on jossain aivan väärässä paikassa maata vasten samalla kun Niko pääsee jo pistämään, ja minun palautus ei ole lähelläkään torjumista tai tuplaosumaa. Ja tässä Sai Sampo ovelasti taas vähän piilotettua sitä omaa etäisyyttään ja saa sitten tuollaisella nopealla räjähtävällä lyönnillä haettua sen osuman sinne kroppaan ensiksi. Ja matsi tosiaan 4-3. Ja tuo on tosiaan Sampolle todella tyypillistä tuo, että muutenkin ulottuva kaveri ja sitten vielä vähän jemmaa tuota omaa etäisyyttään tuonne käden ja kropan asentoon. Ja tuossa näkyy se, mitä mä rupesin vähitellen olemaan mukana siinä, että no Niko on tuonut miekan vähän lähemmäs mahdollisesti väsymyksen takia, mahdollisesti tyylimuutoksen takia, mutta pyrin siihen, että otan vähintään 2 ketjun iskuja niin, että toisella miekka syrjään, toisella osuma hakeminen. Mutta se ei saanut vielä hirveästi työtä aikaiseksi sillä. Ja tässä tuli epäselvä tilanne, jota juhlin liian aikaisin, kunnes käsitin, että totta kai se oli tupla, ja tuplahan se oli sitten. Ja tässä tuli taas käsi. Erittäin klassinen käsi, torso tai pääosumaan vaihto. Kyllä. Niitä näkyy finaaleissa paljon, koska tasoerot on yhä pienempiä siellä. Niin siellä joutuu tekemään tämmöisiä skottilaisia välillä. Niko allekirjoittaa tämän viestin. Sitten onkin tiedossa enää finaalimatsi. Ja siellä on 2 ensikertalaista Ropekon finaalissa, tai finaalin finaalissa olijaa, eli Joonas Saarinen ja Ville Kinnunen. Kummallakin todella omintakeinen tyyli suhteessa ehkä aiempiin finalisteihin. Eli normaalisti finaalissa on nähty melko aktiivisia tyyppejä. Ja no ehkä Kekkonen on viimeisin semisti passiivisempi kaveri, mutta sen jälkeen niin on ollut pääasiassa todella aktiivisia kavereita Ropekonin finaalissa. Nyt sitten Kinnunen suhteellisen passiivisella tyylillä ja Saarinen tämmöisellä härkkivällä suhteellisen passiivisella tyylillä. Ei nyt yhtä passiivinen missään mielessä kuin Ville, mutta joka tapauksessa. Ei kuitenkaan semmoista selvästi superaktiivista osapuolta tässä matsissa. Molemmat ottelijat selkeästi vastaiskuprofiloituneita, että rokottavat niitä vastustajan joko rytmi tai muista virheistä sitten. Kyllä. Ja kentälle saatiin nyt lopultakin Joonas pitkien juontojen jälkeen. Ja tosiaan tähän voi todetakin, että Aaro on tehnyt ihan älyttömän hyvää työtä tämän turnauksen eteen. Tuonut show-meininkiä aivan uudella tavalla. Ei voinut kuvitellakaan, että muutama vuosi sitten olisi ollut finaalia katsomassa tämmöinen määrä ihmisiä, mitä tässä nytkin näkyy kuvassa. Puhumattakaan siitä, että niitä olisi saatu nostatettua samoihin tunnelmiin. Aaro on tehnyt turnauksen eteen todella paljon. Ja Kinnunen saatiin kentälle myöskin. Ja finaali on jotakuinkin valmis alkamaan. Odotettavissa ei varmastikaan ole mitään superräjähtävää finaalia, mutta varmasti taktista ja teknistä matsausta. Ville oletettavasti tulee hakemaan, että ottaa koppeja näistä Saarisen pistoista ja rokottaa niihin, ja Saarinen vastaavasti varmasti tuossa pyrkii jatkamaan tätä samaa temporikkomistyyliään, jos sitten pääsee vastustajan rytmivirheisiin antamaan pitkiä kurottavia pistoja läpi. Ja tästä voidaan huomata, että Joonas selkeästi vie tätä rytmipeliä, koko aika ahistaa Villeä. Ja Ville
nöyrtyy tilanteen edessä ja liikkuu poispäin koko aika. Tämä antaa tietynlaisen etken sille, jolla tempopeli on voimassa eteenpäin, koska sulla on valmiiksi liikettä sinne vastustajan suuntaan, kun taas toinen kaveri, etenkin jos sillä on kropassa vähänkin massaa, niin on paljon hitaampi kääntyä taaksepäin menosta eteenpäin menoon. Eli Ville tässä aiheuttaa sen itselle, että antaa pientä etkeä mahdollisesti Joonakselle jo entisestään, jos sitä oli ennestään. Ja tuo ensimmäinenkin osuma tulee juuri tuollaisella klassisella, saa vähän pelattua sitä rytmiä sekaisin ja sitten pitkä ulottuva pisto sieltä läpi. Ja siinä tulee vähän huolimattomuutta Joonakselta, vähän semmoinen huolimaton härkkimispisto, jonka Ville pystyy rokottamaan todella yksinkertaisella alhaalta ylös iskulla. Ja Ville muutenkin osoitti turnauksen aikana olemassa vahva juurikin tällaisissa vastaan lyönneissä, kun vastustaja lähtee lyömään, niin pystyy itse lyömään siihen miekkansa väliin ja napsauttamaan vastustajalta sitten sormet pois ilman, että itsellä on mitään riskiä tilanteessa. Ja tässä nähdään, kuinka Joonas härkkimällä häiritsee vihollista ja hakee hyvää paikkaa ja hämää omaa iskun lähtemistä. Ja tosiaan tässä tulee 2-1 piste Joonakselle ja perinteinen kroppa käteenvaihto. Se ei ole hyvää bisnestä häviäjälle. Käsi rinnasta. Ei hyvä vaihto. Nyt on tiukka paikka. Joonas hakee siinä taas kättä pois pienellä liikkeellä. Mutta ei onnistunut siinä. No siinä onnistuu taas samassa tempussa, mitä äsken yritti. Tällä kertaa paremmin. Ville vienyt nyt asentonsa selkeästi vähän alemmas. Vaikea sanoa, mikä Villen tarkoitus tässä on, koska aiemmin selkeästi enemmän pystyasennossa ollut. Järjettömiä miehiä. Uusitaan vasemmille. Ja siinä taas vaihdetaan sitten käsi käteen. Siinä nyt hirveästi epäselvää näyttäisi olleen, mutta... Ja tasuriksihan se sitten laitetaan niin kuin pitäisikin. Ja taas Ville yritti hyvin juurikin tätä, mitä on ennenkin nähty, että vastustaja lyö vastaan ja yrittää sillä saada nuo sormet pois. Tällä kertaa ei aivan onnistu siinä. Ja tuossa sitten juuri sama temppu sitten onnistuukin erinomaisesti juuri tämä, mistä oli puhe. Kyllä. Ville tasoittaa 3-2. Joonaksenkin härkkimisen määrä on selkeästi vähentynyt alkumatsiin verrattuna. En tiedä, johtuuko väsymisestä vai mikä on taustalla. Ja siinä taas nyt Villen kroppa vähän peitti sen iskun näkyvyyden tuosta kameraan päin, eli siinä Saarinen sai ilmeisesti taas tämän klassisen vaihdon oma käsi vastustajan kroppaan. Kyllä, 4-2 Saariselle. Siinä hetkeksi päätyi Saarisen miekkakin vähän hassua asentoon, kun Ville pääsee siihen vähän väliin lyömään, mutta ei ehdi Ville sitten tätä tilannetta hyödyntää. Ja siinä tulee matsin päätös. Jälleen. Kroppa käteen perinteisesti. Ja Joonas Saarinen voittaa 5-2. Ja todella vahva esitys turnauksesta Joonakselta ja ansaittu voitto kaikin puolin. Ja varmasti ensi vuonna the man to beat, jos vaan pääsee itse turnauksen paikalle osallistumaan. Kyllä, toivottavasti pääsee. Ja Ville todella vakuuttavan suorituksen kanssa tehneenä kakkonen
Ja voi sanoa, että Ropekon oli tällä kertaa yllätysten vuosi. Ei mennyt alkulohkoista heti finaaliin ne, joita odotettiin, ja toisaalta semifinaaleissakin tapahtui jänniä asioita. Mutta finaali oli hyvä kaikin puoli. Todella erilaisia matseja ja matsaajia. Ja todella ilo päästä taas ensi vuonna ottelemaan. Kiitoksia kaikille kuulijoille. Toivottavasti tästä oli jotain iloa jollekin ja joku jakso katsoa ehkä jopa loppuun asti. Tämä mies tulee kohta hakemaan tuolta ykkössalista minun käsistäni haltiamiekan. Älä karkaa mihinkään. Mestari